Aimo Sonni. Tervetuloa hahmokertoimeen, Aimo. Rytky, nyt on tilipäivä. Minä en ole basisti. No niin, hyvä. Nää tuli selväksi. Meillä on sulle nyt haaste, joka ei varmasti tule olemaan helppo tänään. Sä joudut kohta kohtaamaan kenties pahimmat pelkosi silmästä silmään. Huolestuttaako? Minua ei huoleta mikään maailmassa, jossa on mersuille pensaa ja hillotolppia. En? Se on hyvä juttu. Tehtävän nimi on omenat, melonit ja lippalakit. Täyttä mambo jamboa, en ymmärtänyt sanaakaan. Selitä. No niin, mä selitän. Eli sun tehtävä on laittaa kaikille näille meloneille ja omenoille samankokoiset lippalakit. Sanon sen heti. Tehtävä on mahdoton. Sama lippalakki ei sovi melonille ja omenalle. No niin, niinhän sitä sanotaan, mutta siitä huolimatta... Missä ne on ne lippalakit edes? No kato, nyt tulee se paras kohta. Nimittäin, hyvä yleisö, toivotaan tervetulleeksi lippalakit ja tanssivat lippalakkitelineet. Ei! Miehet ei voi tanssia keskenään, ei voi! Miksei voi? Kun ei voi! Ei! Kaikki hyvin! Siellä on myös naisia! Ei ole. Miten niin ei ole? No kun ei ole, mutta nyt sulla on minuutti aikaa. Noutaa ne lippikset tänne ja aika alkaa nyt! Noniin Aimo, kello käy. Eikö kanttia löydy? Minusta ette rintamakarkuria saa! Hyvä Aimo, hyvin se menee. Nyt ei lähde kauhean hyvin vauhtiin nyt tää. Jaha, nyt näyttää olevan melkoista rytkytystä siellä. Nyt vaikuttaa erikoiselta. Katsotaan, kun Aimo tulee tuolta takaisin, että missä Aimo tällä hetkellä sitten... Jaha, nyt vaikuttaa siltä, että Aimo on kadonnut kuvista. Tietääkö ohjaaja? Haloo, kuuleeko? Joo, sain juuri tiedon, että Aimo on turvassa. Meillä on häneen nyt kuvayhteys tuonne takanäyttämölle. Aimo. Mitä nyt tapahtuu? Lähdetään jatkoon. Minne? Tiedätkö mikä on darkroom?